Seuraavat 24 tuntia mä oon täällä luonnon keskellä Etelä-Savossa ja mä saan syödä vaan sitä, mitä tää luonto mulle tarjoaa. Mä toivon, että mä löydän sieniä, marjoja. Jos mä löydän järven, niin sieltä ehkä kalaa. Kello on nyt tasan 4 ja tää haaste alkaa nyt. Varusteet, mitä mulla on käytössä, niin on tämmönen marjapoimuri, puukko, sieniharja ja sitten onki. Niin toivottavasti kaikille tulee käyttöön, koska muuten mulla tulee nälkä. Mä oon nyt onnistunut paikantaa itseni. Täällä mulla on kartta. Ja täällä lähellä löytyy myös järvi. Täältä näin. Toivottavasti sieltä tulisi kalaa mulle. Mä oon ihan 2 minuuttia täällä metsässä kävellyt, niin mä näen täällä kyllä aika paljon mustikot ja puolukot, niin eiköhän tästä aleta hommia keräilemään. Tässä vaiheessa mä mietin, että mun paras vaihtoehto voisi olla se, että mä kerään näitä marjoja nyt niin paljon kuin mulla vaan pystyn, koska nää kulkee helposti mun mukana tämän haasteen ajan, jos mä sattuis kalaa saamaan tai löytää sieniä. Osaaks siellä kukaan niitä? Mummo meni mustikkaan vitsejä tai vastaavia. Voi parhaan kommentoida ja palkita sillä pinnaa se. Mulla vieläkin vaivaa vähän toi mun niveltulehdus. Niin tuo metsässä tarpominen ei oo mitään helppoa hommaa. Mut mulla on nyt tämmönen kasa kerätty. Mä ajattelin lähteä nyt puhistaa noin ja ehkä siirtyy kalaan seuraavaksi. Pitäisköhän syödä? Äiti on kyllä sanonut, että kärpäsieniä ei saa syödä. Jos mä haluan nää mun suuhun saada, niin mun pitää kyllä alkaa siivoa näitä. Tässä on se kova duuni. No mitä älä syö mun ruokia! No ihan sama, ota sit siitä muutama. Mä en nyt tiedä mikä tässä on oikea tyyli on, mutta kai sitä vaan tässä aletaan roskat erottelee. Vitsit kun tuli hyvän näköistä. Milloinhan nääkin viittis alkaa syömään? Mä oon miettinyt sellaista, että iltaa kohden jos söis, niin ainakin sit tulee uni paremmin, kun ei tarvi mennä nälässä nukkuun, niin laitetaan nää jääkaappiin ottelemaan. Mä oon nyt pohtinut vaihtoehtoa, että lähdekö mä kalaa vai meneekö mä sienestää. Niin mä olin eka vähän sillä kannalla, että mä lähtisin kalaa, koska siitä mä saisin niinku enemmän kaloreita. Mut toisaalta, nyt kun vielä on vähän ehkä lämmin ja on valosaa, niin mun kansis lähtee sienestää. Ja senkin puolesta, että kala saattaa syödä paremmin kuin on pimeätä. Niin silloin lähdetään tonne koittaa onnea. Vuosi sitten kun mä tein mun mökiltä videon, missä mä eksyin metsää kun mä kävin sienestää, niin mä nyt lähden sinne samaan paikkaan. Mut mukaan mä otin myös kartan tän ämpärin lisäksi, että toivottavasti mä en eksy. Sinne on noin kilometri tästä vielä matkaa, niin mä nyt toivon, että mä löydän sieltä sitten syötävää. Huono puoli tässä on se, hetken tästä arvottua mä tajusin, että mä en muistanut ottaa sitä marjapoimuria mukaan. Ja toinen on se, että mä en tunnista noita ruokasieniä oikeastaan suppilovahveron ja kantarellin lisäksi oikein mitään muuta. Mut kattokaa tää, mä löysin jonkun ihan ihme sienen. Siis kommentoikaa alas, jos te tiedätte mikä tää on. Nimittäin tää on hieno. Wow, mikä sä oot? Mä kun luulen, että toi on oikeasti tappava vaarallinen. Koska ei se muuten noin selkeästi paistaa sitä esiin. Ei syödä sitä. Tässä vaiheessa, kun mä oon ollut jo 6 tuntia syömättä, niin mun vatsalaukus tuntui siltä, että se alkoi syömään itseään. Ja mun on nyt pakko löytää ruokaa. Jes, ensimmäiset sienihavainnot. Ai että. Sitten aletaan vaan poimia. Pitää ottaa nää hyvin talteen tästä.
Come on, tuu mun luokse. Yes. Tässä alkaa. Se mitä mä oon nyt näistä suppilovahveroista oppinut, niin sit kun sä löydät, niin niitä on yleensä 10 siinä alueella. Ja mä oon kiitollinen, että mä löysin tämän paikan. Tässä on mulle oikeasti paljon ruokaa. Mä en tiedä kauan nyt on haastet mennyt, mutta mä oon viimeksi syönyt tänään kello 13. Haaste alkoi 16. Kello on nyt varmaan 19. Mä oon ollut 8 tuntia syömättä. Alkaa tulla aika pimeä, niin mä luulen, että mun täytyy nyt tyytyä tähän mitä mä oon kerännyt. Katsotaan kohta paljon mä oon löytänyt, kun mä luulen, että mä löydän nyt täältä metsästä ulos. Mä löysin. Kato. Ai vitsi. Pitkä työtulos on tässä näin. Nyt nää laitetaan pannulle sillä, että niistä höyrystyy vedet pois. Ja sit ne on valmiit ja marjat kylkää, niin siitä on nyt 7,5 tuntia, kun mä oon viimeksi syönyt. Mulla on ihan törkeä nälkä. Toivottavasti tää ruoka on hyvää, koska tää ei ole varmaan mikään 7,5, vaan tää on 10/10. Tuo hyvin semmosen metsän maun suu. Rehellisesti nuo sienet maistuu ihan sammalet ja nuo marjat kans jotenkin kuvottavilta. Enköhän mä täällä ruoalla saa itteni uneen. Ja sit mä voin huomenna lähteä heti aamusta kalaa. Eli nähdään huomenna. Hyvää huomenta. Kello on nyt 7:45 ja mulla on törkeä nälkä, niin laitetaan heti päivä käyntiin tästä marjoilla ja suppilovahveralla, mitä mulla eilen jäi jäljellä. Katoin äsken kalakalenterista. Tänään on erinomainen päivä saada kalaa. Ja se syönti-ikkuna on tosta 7:20–8:40. Niin mulla on vielä noin tunti aikaa lähteä saamaan tuolta kalaa. Onko se vähän? Se on oikeasti vähän. No comments. Piti olla erinomainen kalapäivä. Saa nähdä. Ja vielä syönti-ikkuna on. Tää paikka ei nyt varmaan anna mulle kalaa, niin täytyy koittaa. Sitten varmaan lähteä tonne noin soutaan. Toi sade ja tää kalorivaje pistää vähän kyllä miehen maihin. Mun täytyy hetken harkita mun gameplan. Marjoja mä tiedän, että niitä löytyy. Mut niissä on niin vähän ravintoa. Tuo kala olisi melkein pakollinen tähän seuraavalle 7–8 tunnilla, mitä tässä on vielä jäljellä. Vielä kun on 7 tuntia haastetta jäljellä, mun on nyt pakko saada mun pääkoppa kuntoon, sillä mun ainoa vaihtoehto on lähteä ulos. Kalaa ei pääse, kun sataa niin törkeästi. Mä kerään nyt poimurillisen marjoja. Kauhean nälkä. Mutta onneksi täällä on puolukkaa ja mustikkaa, niin nää maistuu ihan hyvin. Sienet ei ollut niin jees. Ei mennyt kuin 15 minuuttia ja poimurillinen on taas täynnä, niin täytyy mennä tyhjentää ja hakea uusi. Nopea putsi ja homma jatkuu. Ai. Ruokaa, yes. Mä oon niin näläs. Tasa 2,5 tuntia aikaa jäljellä. Mulla on ihan törkeä nälkä ja sit kun tuolla poimies nousee ylös, niin meinaa tyyli taju lähtee, että nyt pitää alkaa syömään. Mä oon kyllä sen oppinut jo, että kun ihminen tottuu siihen, että saa ruokaa 4 tunnin välein, niin se ei ole edes mikään välttämättömyys. Että ihan hyvin voi olla syömättäkin pidemmän aikaa. Ja pärjää myös vähemmällä, mutta ei se nyt terveellistä ole. Mä oon myös kiinnostunut,
meidän esi-isät ja äidit, kun ne on metsästänyt ja keräillyt, niin miten ne on pärjännyt ja miten ne tulee toimeen, niin kyllähän tällä eläisi. Mut kaikki se elinaika menee ruoan hankintaan, niin se ei ole kyllä kivaa. Sitten mä löysin yhden ihan sikasiisti kasvi, niin pitää kohta käydä katsoa senkin antimet. Niin mennään itse asiassa tämän ruokailun jälkeen sinne. Haaste alkaa olla lopuillaan ja nyt on viimeisen ruokailun paikka. Mä oon löytänyt tällaisen. Mä luulen, että tää on tyrnimarjaa. Niin mä wow. Tää haaste opetti mua kyllä aika paljon. Mä en oo pitkää aikaa, eli koskaan ollut näin pitkää aikaa syömättä. Ihminen kyllä pystyy melkein mihin vaan. Oli mielenkiintoinen testi. Jos tykkäsit videosta, niin laita tälle videolle tykkäys. Ja tilaa mun kanava tosta alhaalta. Niin sit me nähdään seuraavan videon parissa ja uusia haasteita. Moikka! Joo, nyt safkataan, nyt maistetaan sitä kalaa.